Oikein hyvää iltaa, aamua, päivää, mitä kello nyt sitten onko, kun kuuntelet tätä Ransun podcastia. Ja tällä kertaa mä puhun ihan yksinäni, ihan syystä, koska tänään aiheena meillä on feminismi. Ja tähän olisi ollut oikeasti vähän vaikea saada sitä toista osapuolta, koska se olisi voinut mennä vähän niin kuin kiusalliseksi tai ka tälleen. Mä haluan vaan nyt tuoda niin kuin oman ääneni, oman ääneni tähän Kuuluviin ja teille tästä asiasta, koska tää on semmonen asia, mikä mua ei rehellisesti sanottua, nää No niin, mennäänpä suoraan asiaan. Ja mä haluan sanoa, että tota, tähän alkuun mä rakastan oikeasti feministejä. En äärifeministejä. No on kaksi eri asiaa, koska siis mä nyt sanon, että mä oon itse niinku feminismin puolella. Tasarvo vittu, kyllä. Siis kaikki kissat, koirat, naiset, miehet. Siihi kaikki ja kaikki mitä löytyy, niin mun mielestä kaikki tasa-arvo, vitu jees, mutta niin nyt mä haluan sitten tulla siihen, että miten mä näen sen feminismin, esimerkiksi Twitterissä, some on hyvä esimerkki nykypäivänä, koska kaikki tapahtuu somessa, somessa sä pystyt vaikuttaa monella tavalla ja se on tärkeä ihmisten tietää varsinkin nyt feministeen, koska ne hakee sitä omaa asiansa, mutta siis siellä on näitä satanan äärifeministejä, jotka käy niinku ihan pikkasen muu hermoille. Joo. Sanotaan, että tuossa joskus, tämän, sinä sinänsä kyllä ymmärrän, tämän keissin vielä, minkä mä seurauksena on jakaa, mutta seuraavia sitten menee ihan mun yli hilseen, mutta kumminkin. Tässä siis onkin aikaa sitten, kun tuli ensimmäinen traileri tuosta ...Folfenstein Wolfenstein uudesta pelistä. Ja siis ne, jotka tietää, niin siinä siis pelataan tämän päähenkilön niin tota, kahdella tyttärellä. Ja tota, en, ennen siis pelattiin tällä teillä kunnon natsin tappokoneella, semmonen kunnon äijä, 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 äi, vittu, lihakset ja kaikkea vittu. Niin tota, <laughs> sitten pyksä kaksi plataa hänen niin kuin, tyttäreillä ja mä sitten puoli läpällä tuli kertin Twitterin, että Joo, että voi vittu mitä paskaa, että en mä millään naisilla pysty pelaamaan, että hyi, hyi, hyi. Niin meni varmaan oikeasti semmonen niinku 15,5 tuntia, niin tämmöinen, mä en nyt muista tämän kaverin nimeä, mutta seuraan häntä siis ihan Twitterissä, olen ollut joista asioista ihan samaa mieltä, niin tämmöinen Twitter-feminismi kuningatar hyökkäsi eti siihen uudelleen, että viittasi niinku suoraan. Mä en tiedä, että seurasko hän minua vai miten hän on löytänyt sen viitin, mutta tota uudelleen viittas sen, ja hirveä mua ruvettiin niinku keihäillä heittelee ja sinkoja lenteli ja kaikkea. Mä lensin se teille, vittu feministien Twitter-areenalle, missä kaikki saa niinku tulla lynkkaan, mutta No ei, ei, siinä sitten selvitti ihan puhumalla, perusmies selvisin puhumalla, mutta tota, kyllä mulla <laughs> jälkeenpäinkin huvittaa se tilanne, että joo, että semmonen tapaus sitten tällä kertaa, mutta siis se on kaikki fine, mä ymmärsin periaatteessa mistä se lähti, se oli väärinkäsitys, mä olisin voinut kirjoittaa siihen, että en mä nyt ihan niin tosissani ole. Tämä on mulle vaan henkilökohtaisesti vähän sama asia kuin Sanotaan tulee uusi Tom Briden elokuva tai peli, niin seuraavaksi sinä si pelattaisiin hänen pojallaan tai hänen miehellään tai jotain muuta vastaavaa. Kuvitel Kuvitelkaa vaikka ta, tota, ö, uusi Die Hard elokuva, Ois, että si siinä olisi hänen tytär vaan. Se, se olisi niinku ihan ei. Ei. Älkää ikinä tehkö näin. Ja näin ohi menneen, tästä voisin sanoa, että miksi mua näistä vituttaa eniten se, että tätä tasa-arvoa ja vähemmistöpaskaa paskaa tuodaan elokuviin, peleihin ja tälleen, että päähenkilö vaihdetaan vaikka niinku, ö, joko tummaihoiseen tai sitten toinen sukupuoli, niin tota, yleensä siinä, jo se on syy, että tällä hetkellä feministi ja tämmöinen niinku se on, mitenkä tämän sanoisi, se on in, se on trendikästä, mutta se on mun mielestä se väärä idea siinä, että suurin osa tekee sen takia, että sitä saa rahaa, ne vähän niin kuin ratsastaa sen feminismi, -jutun, niin kuin te, te kanssa, niin se on mun mielestä vähän väärin. Ja muutenkin mun mielestä vähän väärin se ihan, ihan se kaikista perushahmo mennään radikaalisesti vaihtaa, koska se, se ei vaan ole mun juttu. Mutta en halua kumminkaan se, se, on jokaisella on mielipiteensä, se pitää ymmärtää. Mun mielestä on ihan väärin ruveta sitten kivittää toista sen takia, että hän ei halua, että hänen joku lempari hahmonsa muutetaan ihan radikaalisesti. Niin. Mutta toi oli tommonen off vaan halusin ton nyt tuoda tähän. Mutta nyt mä haluan puhua sitä, että <tuh> tähän kertalle vielä sanoa, että mä oikeasti rakastan feministejä ei, ei pff, feminist. No kyllä te ymmärrät, mitä tarkoitan, mutta sitten kun mennään siihen ääriporukkaan, niin se on sitten vähän semmonen porukka, että voi jumalauta, otan näistä nyt selvää, että haluuko ne oikeasti tasa-arvoa vai haluuko, että näillä on vaan semmoinen oma M-porukka, että miehet on saatana sikoja, hakataan, tapetaan ne kaikki. Mä oon kirjaimellisesti nähnyt tämmöten videon Twitterissä, joka oli siis joku Jenkki, jenkkiläinen muija, tyyli siis no ulkomaalainen, ja tota, hän oli sitä mieltä, että jokainen mies tai poikavauva, joka syntyy, niin hänet, ne, se pitäisi tappaa, heittää roskikseen. Ja tota, että ne on ihan hirveet, meidän pitää tappaa kaikki miehet yli. Toi oli oikeasti semmonen vähän pysäyttävä, että nyt mä ja jo pikkuhiljaa miehenä pelottaa. Mun pitää vaihtaa pikkarit, <laughs> jotain tämmöstä, mutta siis... Toi nyt oli, en mä tiedä, että tyyli olisiko toivon olla jopa läppä, mutta kumminkin. Tää, vähän tämän tyylinen olo mulle tulee välillä Twitteriäkin ihan suomi, suomi kun selailee. Ja tässä oli just, niinku, tota, tuli tämmöinen mieleen kaikkien rakastama, varsinkin feministejen rakastama Aleksi rantamaa teki joskus tämän valkoinen heteromies videon. Ja edelleen sanon, että yksi parhaimpia videoita, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja olkaa ihan mitä mieltä tahansa, mutta tämä syy, tämä ei ole mielestäni syy estää minua ja ää, tota, pitää minua niin kuin ihan vitun kusipää homona ää, naisten ahdistelijana. E, tästä tuli mieleen, mä <laughs> luin kommentin kanssa Twitterissä, että tota siinä käytiin sitä, että onko mie, kaikki miehet ahdistelijoita, todennäköisesti on tahdistellut jotain, vaikka väitä tätä et. Koska jos olet niin kuin, katsonut jotain vaikka bussissa tai julkisissa jotain naista niin kuin sinne päin niin se on jo ahdistelua. Mitä? Helvettiä. Kuvitelkaa semmoinen tilanne, että sä niin näet jonkun tota, sä oot sille, toi onks toi se, onks toi se? Sä luulet sitä joksikin vaikka näyttelijäksi, tai sitten se on vaan kaunis, ja katsotaan, onpa sinä nättelikka. Tai sitten niinku tota, ö, sä luulet sitä joksikin sun tutuks, Niin tää on vähän semmoinen, että niinku mitä helvettiä. kyllä muakin on joskus naiset kattonut jossain, ja ajattelen, kun mä heti sillä, että toi ahdistelee mua. Ja mä ymmärrän, on sitten taas semmoisia, jotka selvästi on ahdistelijoita, vittu siellä niinku mulkkuhuurussa ja kieli käy tuhatta ja sataan, niin kyllä sinä kohtaa niin kuin, joo se, mutta että et, sä huomaat heti. Mutta tässäkin tultiin taas, että tämäkin oli yleistämistä valkoisia heteromiehiä kohtaan. Ja tätä tulee Twitterissä todella paljon. Esimerkiksi just tässä oli se keissi, missä oli tämä rippikuva, missä oli se nuori tyttö siinä poseerasi ja sitten hänen isäukko oli siellä tota, Vasaran kanssa, okei se olisi vähän häiritsevää, mutta siis pesäpallomailan kanssa oli siellä takana silleen, että mikä niin kuin, kirkko antoi luvan, mutta minä en, vai miten se nyt meni. Niin tota, siitä oli totta kai, totta kai sitten <lain>, mielensä pahoittajia oli liikkeellä, ja siitä oli tota, feministit sitten su, ainakin jonkin verran suuttunut, ja tota, sielläkin sitten oli taas sillä, että mikä teitä heteroita vaivaa, kun tämä on teidän mielestä hauskaa. Oh, siis mitä vittua, kuka kertoo, että se mies olisi hetero? Mistä sä tiedät, että onko se niin toinen vai iskä vai äiskä? Mistä sinä tiedät? Ja taas, jos te haette sitä vitun tasa-arvoa, niin miksi sä... Miksi mä näen koko aika tota saatanan yleistämistä? Miksi? Te itse sanotte aina, että miehet on sikoja, me aina yleistetään ja bla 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 vitun bla. Ja mä näen tota paskaa niinku oikeesti miltä joka päivä Twitterissä. Ja te. Anteeksi, nyt mä en halua puhua te. Su... No ne, jotka tekee sitä, sanotaan näin. Mä en nyt halua yleistää, koska siellä feministissä on myös oikeasti viisastakin porukkaa. Ja ne hakee sitä oikeita asiaa, mutta nyt puhutaan niistä vitun äärifeministeistä. Huh, antakaa mä hetkeksi englästä. Noin. Niin. <laughs> niin tota, siis mä näen tätä niinku todella usein Ja siis mun mielestä se, että te hyökkäätte sillä teidän porukalla jotain Vaikka yhtä henkilöä kohtaan Niin se ei ole mun mielestä tasa-arvo Te teette niinku siinä väärin Siellä on myös semmosia ihmisiä, joo Jotka niinku ansaitsee paskansa Ja ansaitsee niinku siltä naisporukalta niinku, öö, henkisesti siellä Twitterin puolella turpaan. Mutta sitten siellä tulee niitä, jotka yleistää. Mutta tässä yleistämisessä on pelkästään yksi ongelma. Että jos te haluatte tasa-arvoa, niin te teette nyt vähän niin kuin rasismilla rasismia vastaan, joka ei toimi. Se on muuten maahanmuuttopolitiikassakin sillä, että jos me niinku rasismilla rasismia vastaan niin se tulee kääntyy vaan niinku sanotaan sodaksi ja siitä sitten unohtuu se viton tasa-arvokeissi niinku ihan kokonaan Mutta se, ja sitten siinä myös tulee se esimerkiksi mua on vituttaa henkilökohtaisesti tämän keissin kautta niinku feminismiin liittyvät asiat ja se on melkein saanut musta semmoinen niinku, sitten, sitten niin sanottun sikka. Miehetusikoja. niin... <laughs> you know. Mutta niinku, näin. Tää on semmoinen asia, mikä mua oikeasti, oikeasti, niinku, pistänyt vituttaa. Ja mun mielestä... En mä vittu tiedä. Siis tää on semmoinen keskusteluaihe, mistä mä, niinku, mä räjähtelen vähän väliä. Siis mun oma emäntä ja moni muu naispuolinen henkilökin, että mä tiedän, on myös mun kanssa samaa mieltä. Ja tota. Si siis. Jos sä haet tasa-arvoa, niin sun pitää myös olla siinä niinku oikeasti hereillä, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa, se että sä voit niinku sitten siellä ittekään yleistää. Että sä voit tehdä sitä, mitä sä sanot, että muut tekee, ja se on väärin, ja siksi me olemme nyt tässä yhdessä teitä vastaan, ja sitten te kumminkin teette itse sitä. Ja te välillä hyökkäätte niin you kuin, know, yksityishenkilöitä kohtaan. Ja tossakin keississä, että okei, sanotaan, että se oli ehkä vähän semmonen, mitä sen sanoisi, junttimainen kuva. Mutta tota, kyllä mä sille naurahdin ja hörähdin, ja varsinkin siis sillä, kun mä huomasin, että kaikki on pahottanut sitä mieleensä, niin mä se, voi jumalauta. Ensinnäkin, me ollaan South Park, äh, niinku, Kansa. Tai siis sillä, että suurin osa näistä henkilöistä on niinku kasvanut South Park family ja kaikkien muiden vastaavan, niin kuin Suomessakin on ollut erilaisia tämmöisiä skenejä tai mitä tullut viihdettä, niin tota, kaikesta pahoitetaan nykypäivänä mieli. Se on ihan, ihan uskomatonta. Ja siis okei, okay, mä oon tuossa Twitterissä puhunut, muun muassa Paulin pelivideot kirjoitti hyvin, että joo, siis keissi on mennyt sinänsä. Niin kuin hyvää suuntaa ja tälleen, että niin kuin asiat on ehkä parempaa suuntaa kuin back in the days, mutta silti mun mielestä niin kuin molemmilla puolilla on paljon opittavaa ja yksi, missä kohtaa meillä tulee ongelma, että esimerkiksi mut on estänyt moni feminismi feminismi, feministi sen takia, että tota mä vaan seuran Aleksin antamaata, ja se on mun mielestä vähän väärin ja vielä kun mä oon päässyt lukemaan niiden henkilöiden twiittejä, niin on ollut kirjoittanut kirjaimellisesti suoraan näin, että tota, <coughs> miehiä, mi jos olet mies, niin sinun ei tarvitse tähän vastata. Koska teitä ei enää tarvi kuunnella. Sillä ei, anteeksi, mitä vittua. Tässäkö nyt taas on sitä tasa-arvoa? Siis tää on näitä ihan perusjuttuja. Jos haetaan oikeasti noinkin tärkeitä juttuja kuin tasa-arvoa, niin tarkoita sitä. Mä tiedän, mä ymmärrän, saattaa olla raskauttavaa, kun siellä on oikeasti, niitä tähän saatana juntteja ihmisiä, mutta silti, silti. Esimerkiksi minä, jos minut tuntee, mä olen todella niin kuin Mitenkä miten mä voisin itse, eli nyt tässä kaikkien kuulen kehua, niin kuin lämmin sydäminen sille, että minä oikeasti halun hyvää. Tämä saattaa nyt vähän jo, joitain suututtaa tämä mun pikkuinen podcasti, mutta mä oikeasti tarkoitan hyvää, ja mä vaan halun tuoda niin kuin rehellisesti oman ääneni johkin, koska jos mä en näitä johkin niin kuin tuo, niin mä koko aika paasa näistä, kun mä käyn Twitterissä vaikka emännälleni tai ittekseni, tuo kiroille, että voi saatana, voi helvetti, mutta niin välillä tekee ihan hyvää niinku sitten tulla tähänkin avautuu. Vaikka tästä nyt jotkut voi pahoittaa mielensä, mutta sitten ihan vapaasti saatte laittaa niin kommenttia, twiitata tätä jos haluatte ja tällä. mutta mä nyt vaan toivon, että niin te ymmärtäisitte mun pointin. Rauhoittukaa. Ja tota, hyväksykää myös niitä muita ihmisiä, siis meitä valkoisia heteromiehiä. Ja älkää jumalauta oikeasti viittikö sitä, niinku tota, mitä, tota, äbä, älkää viittikö niinku, yleistää myös niinku valkoisia heteromiehiä, jos ette halua, että naisia niinku tota, yleistetään. Ja tässä kohtaa myös haluan teitä kannustaa, koska teillä on oikeasti semmoinen asema, Okei, Suomessa teillä on vähän parempi asema, mutta on, on myös lukenut tosi järkyttäviä tarinoita Twitterissä ja halun niitä niin tota, supportaa ja antaa peukkua. Se on helvetin hienoja tekoja, olette päässeet tekemään niin tuolla teidän yhteisellä voimalla ja olette kannustanut toisiaan niin ne se on helvetin hienoja. kaikille tämmöille naisten ahdistelijoille, ja, jotka ovat niin on naisia vastaan, niin mä on sanoa, että menkää itseenne, te olette perseestä hypäkkää kaivoon ja kaikki tämmönen muu vastaava. Ja näin. Tämä oli vähän tämmönen pikku podcast. Musta vaan tuntuu, että mun pitää tehdä tämä video, kun mä niin, tai tämä podcast, kun mun on niin monta kertaa tehnyt mieli puhua. Ja siis mulla on oikeasti paljon puhea, että mulla on niin paljon avautuvaa, avautuvaa avautumista teille, että te kuule tiedäkään. Ransua vituttaa kaikki. Mutta hei, katsotaan mitä mä keksin seuraavan kerran. Ja sanokaa ihmeessä, jos tykkäätte, että mä puhun tällä yksinäänkin, koska tää on vähän tämmönen. Testi kanssa, testi, koska se on oikeasti omat duuninsa saada tänne aina joku vieras, koska kaikilla mu tapahtuu elämässä jotain. Kaikilla on omat niin kuin, aikataulunsa ja tälläin. Mulla on yksi tota, vieras podcasti tässä tulossa, mutta tässä nyt on vähän muutamat muuttujat ja pitää vähän keskustella niin aikatauluista ja tälläi, Niin, niin tota, tota, kyllä sekin tapahtuu. Sanon vain sen, että No vittu, ei mulla niin iso kanava, että ketään ei ketä kiinnosta. Siis seuraavaksi, kun tulee vieraita, niin puhutaan retro-pelaamisesta ja retro-keräilystä niin peleen suhteen. Että ei muuta kuin. Jos kiinnostaa, niin laittakaa ihmeessä jotain kommentteja tai jotain vastaavaa, mitä haluatte, että mä kysyn vierailta. Siis tässä ö, on suunniteltu, että olisi kaksi vierasta. No nyt ollaan puhuttu myös ylimääräistä paskaa ja mä toivon, että siellä nyt ei hirveästi sukat pyöri jaloissa ja niin joku tietty, voiko, voiko sanoa ihmisryhmä, koska mä en halua yleistää tai mä en ainakaan tarkoita sitä ei pahalla, mutta niin mitä se tuossa tapahtuu, mulla näkyy tätä pätkäksi, eipä pätkännykkää. Mutta siis mä en halua tarkoittaa siis pahalla, mä en halua niin lokeroida mikään ihmisryhmä, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, mutta niinku mä toivon, että kukaan ryhmä tai ihminen siellä nyt niin kuin sitten loukkaantui. Että näin. Mun on vaan pakko päästä tää ulos ja nyt mä painan tuosta stopista ja kerron teille kaikille nytten, että te olette kaikki ihmisiä. Me olemme kaikki, me kaikki, niin tota, mikä se sanonta, se tota, että... Tämä on oikeasti, koska mä en leikkaa näitä ollenkaan, tämä on sinänsä kiusallista. Hei, mä sain viestin. Katsotaan, kertaa mun viesti. Ei muuten, tota ei muuten ke kerrota, toi on ihan liian rankkaa tekstiä teille. Siellä voitte itse päätellä, että mitä siellä viestissä tuli. Mutta, me kaikki olemme ihmisiä. Me kaikki olemme sisältä samanlaisia. Siis sisältä olemme saman Muistakaa se. Näin. Näihin kuvina tunnelmiin. Kiitos, että kuuntelit tämän Ransun erikoisjakson. Tämä kestikin jo melkein 20 minuuttia. En usko, että ketään edes kiinnostetaan, mutta nythän tulisi tehtyä. Ei muuta kuin hyvää illanjatkoa tai päivän aamua. Mitä kello sitten ikinä onkaan, kun katsot tätä?